Maailmankaikkeus on täynnä ihmeitä, joista tiedämme vasta pienen murto-osan. Tänään sukelletaan avaruuden syövereihin ja tutustutaan 20 uskomattomaan faktaan avaruudesta, jotka saavat sinut katsomaan taivasta aivan uudella tavalla. 1. Maailmankaikkeus on 13,8 miljardia vuotta vanha. Universumi sai alkunsa alkuräjähdyksestä ja siitä lähtien se on laajentunut hurjaa vauhtia. 2. Mustat aukot eivät ole aukkoja. Mustat aukot ovat itse asiassa äärimmäisen tiheitä massakeskittymiä, joiden vetovoima on niin voimakas, että edes valo ei pääse pakenemaan. 3. Aurinkomme painaa yli 99% aurinkokunnan massasta. Se on todellinen jättiläinen, vaikka avaruuden mittakaavassa se on keskikokoinen tähti. 4. Saturnuksen renkaat ovat vain muutaman 10 metrin paksuisia. Vaikka ne näyttävät massiivisilta, renkaat ovat yllättävän ohuita ja koostuvat pääosin jäästä ja pölystä. 5. Vuosi Venuksella kestää lyhyemmän ajan kuin sen päivä. Venus kiertää aurinkoa nopeammin kuin se pyörii oman akselinsa ympäri. 6. Kuu liikkuu poispäin maasta noin 3,8 senttimetriä vuodessa. Tulevaisuudessa kuun pimennykset voivat olla historiaa. 7. Avaruudessa ei voi huutaa. Avaruus on tyhjiö, joten ääni ei voi kulkea siellä ilman ilmakehää. 8. Neutronitähti voi pyöriä jopa 600 kertaa sekunnissa. Nämä tähtien jäänteet ovat äärimmäisen tiheitä ja nopeita. 9. Marsin taivas on sininen auringonlaskun aikaan. Toisin kuin maassa, Marsin ilmakehä tekee auringonlaskuista sinertäviä. 10. Suurin tunnettu tähti UY Scuti on yli 1700 kertaa aurinkoa suurempi. Se on niin valtava, että aurinko näyttäisi sen rinnalla hiekan jyvältä. 11. Galaksien välinen tila ei ole täysin tyhjä. Siellä on harvaa vetykaasua ja pimeää ainetta. 12. Päivä Jupiterissa kestää vain 10 tuntia. Se on aurinkokunnan nopeimmin pyörivä planeetta. 13. Painottomuus vaikuttaa ihmisen kehoon. Astronautit voivat menettää luumassaa ja lihasvoimaa pitkillä avaruusmatkoilla. 14. Maapallo kokee päivittäin yli 100 tonnia avaruuspölyä. Tämä pöly on peräisin komeetoista ja asteroideista. 15. Valon nopeus on noin 300 000 kilometriä sekunnissa. Jos voisit matkustaa valon nopeudella, kiertäisit maan ympäri 7 kertaa sekunnissa. 16. Aurinkotuuli voi luoda kauniita revontulia. Nämä ilmiöt syntyvät, kun auringosta tulevat hiukkaset törmäävät maan ilmakehään. 17. Linnunradassa on yli 100 miljardia tähteä. Ja tämä on vain yksi galaksi. Universumissa on arviolta 2 biljoonaa galaksia. 18. Painovoima on avaruudessa kaikkialla, mutta sen voimakkuus vaihtelee. Siksi astronautit näyttävät leijuvan, vaikka heitä vetää painovoima alaspäin. 19. Ensimmäinen elävä olento avaruudessa oli laikakoira. Neuvostoliitto lähetti laikan avaruuteen Sputnik 2 aluksessa vuonna 1957. 20. Me kaikki olemme tähtipölyä. Kaikki atomit kehossamme ovat peräisin tähdistä, jotka räjähtivät miljardeja vuosia sitten. Tämä oli vain pintaraapaisu avaruuden ihmeisiin. Mitä faktaa pidit mielenkiintoisimpana ja mistä näistä et ollut vielä kuullut? Kommentoi alle ja muista tilata kanava, jotta et missaa seuraavaa videota.